Tervetuloa AEL:ään opiskelemaan. Me olemme täällä AEL:n tiloissa, luokka numero 303. Tämä on kiinteistöhuollon ja talotekniikan oppimisympäristö. Tämä tila on rakennettu oppilastyönä. Kiinteistöhuollon ja talotekniikan oppilaat ovat rakentaneet täysin tämän tilan. Meillä on vesikalustepisteitä täällä, viemärijärjestelmiä, lähinnä pinta-asennuksia, sekä meillä on lämmitysverkosto ja tuollainen kaukolämmityksen alajakokeskus, jossa voimme tehdä erilaisia säätö- ja huoltotöitä. Tämän oppimisympäristön keskellä meillä on teoriasali ja me opiskelemme tässä teoriaa, lähinnä lämmitykseen ja viemärijärjestelmiin liittyvää teoriaa. Ja tämän tilan vesikalusteiden ja lämpöpattereiden yhteydessä me voimme tehdä harjoitustöitä kohtuullisen helposti. Tässä vesikalustepisteessä Daniel Inkinen suorittaa vesivirtaamamittausta. Käydäänpä katsomassa, miten hän onnistuu. Joo, kyllä. Paljon se pitäisi olla? 6 litraa. Joo. Aika hyvin onnistuu. Tässä oikealla meillä on kaukolämmön alajakokeskus, jossa oppilaat voivat tehdä erityyppisiä lämmitysjärjestelmään liittyviä säätöjä, käyttöveden lämpötilan asetusarvomuutoksia sekä lämmitysverkoston asetusarvomuutoksia turvallisesti ja hyvin näppärästi. Tässä takanani on kuormaa, eli meillä on lämmitysverkosto, joka on tuon alajakokeskuksen perässä. Ja oppilaat voivat tehdä tässä erilaisia säätöjä, termostaatin esisäätöjen muutoksia. Me voimme tehdä pateri-ilmauksia ja monia muita pieniä huoltotöitä, joita oppilaat tekevät tuolla kentällä aivan päivittäin. Meillä on hyvät puitteet opiskella talotekniikan ja kiinteistöhuollon töitä. Tervetuloa opiskelemaan.